Hei kaikille täältä Frantsilan hyvän olon keskuksesta Hämeenkyröstä. Me ollaan just tässä loppufiiliksessä Samaanin viikonlopun jälkeen. Ja Ida, kiitos, että osallistuit Samaanin viikonloppuun ja initiaatioihin täällä. Ja haluaisin kysyä sulta, että mitä täällä tapahtui? No, aikamoinen prosessi oli kyllä, että etenkin eilen oli todella huono, niin kuin, tai että tuli semmoiset niin kuin, tosi vahvat energiat, semmoiset niin kuin negatiivista, että oli itsessä tosi paljon kipua ja ahdistusta, ja mä päädyin tonne yrttipolulle kävelemään itsekseni, mä puhuin vaan ääneen siellä sille mettälle, ja sit mä oon siellä jossain kippurassa itken siellä, ja puuran sitä pahaa oloa, ja, ja näin, koska uusi kuu aiheuttaa musta muun muassa sitä, että asiat menee niin kuin, tosi maahan, että pitää sieltä pohjamudista just nousta, ja sitten tavallaan puhdistua siitä kaikesta, jättää se energia sinne, jonka jälkeen voi niin kuin syntyä uudelleen ja olla taas puhtaampi ja läsnä niissä hetkissä, missä on. Ja mitähänkö muuta tapahtui? No, eilen rumpumatkalla oli kyllä sitten, se oli sen kävelyn jälkeen, muistaakseni. Oli vahva kokemus, jossa niin kuin, eka olin silleen, että mitähänkö tässä nyt tapahtuu, että näenkö mä mitään. Mutta se lähtikin aika lennokkaasti lentoon, koska lähdin sen Feenikslinnun kyydissä tuonne jonnekin maailmankaikkeuden korkeimmille tasoille, kosmisen auringon luo. Ja niin kun on tullut täällä kurssilla, niin kun mä en ole muistanut sitä kosmista aurinkoa, koska se on se, minkä mä oon nähnyt jollain tavalla, se on mielikuvissa ollut tai jossain itsessä, että se sisäisen valon mä tiedän ja sen auringon, mikä on tuolla, mutta se, että on se, joka on kaiken yläpuolella. Ja sitten tänään sitten se helistin matka aikana mä näin uudestaan sen auringon, mutta mä näin myös sen vastapainon, sen mustan aukon, joka oli sitten siellä alapuolella, koska täytyy olla nämä vastaparit, jotka täydentää toisiaan ja miten tämä maailmankaikkeus toimii ja syntyy. Ja ehkä me ei kannata enempää paljastaakaan. Ei, se voi mennä niin kuin, enkä mä tiedä, pitiks mun edes mennä tänne näin kertoa. Ihan hyvin. Ei hätää. Kiitos Iida, että olit täällä mukana ja kiitos, että rohkenit jakaa tämän rumpukokemuksen kaikkien kanssa. Joo. Namaste.